kiitoksia. Ja hyvää iltaa, hyvää iltaa. Ei tarvitse pelätä, kaikki on hyvin oikeasti, kaikki on hyvin. Mä iloinen siitä, että olette täällä, ystävät, oikeasti. Kiva, että olette täällä. Mä katson tuossa äsken, te näytätte siltä, mitä te ootte. Mä tykkään siitä. Mua pelottaa tietenkin semmoiset ihmiset, jotka ei ole sitä, miltä ne näyttää. Tosi tarina, tää tapahtuu oikeasti. Mä olin muutama viikko sitten Kalliossa, ja se ei ole enää semmoinen paikka, mikä se oli. Mä oon muuttunut täysin. Mä olin siellä niin kuin Helsingin kadulla ja sit mua vastaan käveli semmonen nisti. Tai mä luulin, että se oli nisti. Ei. Se oli vegaani. Mä katsoin sitä. Mä olin sille... mä katsoin sitä. Mä olin sille, mitä sua vaivaa, bro, oikeesti? Syö lihaa tai jotain. Sulta on lähtenyt hampaat oikeesti. Koska aikaisemmin Kalliossa, kun mä liikuin siellä, niin ihmiset tuli ostaa mut huumeita oikeesti. Niin tää tyyppi ihan pokkalla tuli silleen, että come on man, voisit sä myydä mulle falafel-resepti? Mä olin siellä, mitä? Et oo tosissas oikeesti, falafel-resepti, en oo myymässä sulle. Mut ei saa nauraa vegaaneilla oikeesti, ne on sairaita, ei saa nauraa. Ei se on niitten syy, että ne on syntynyt sellaisina, tietykö? Ne vanhemmat on rakastanut niitä liikaa. Halannut niitä, tietenkin sen lihan himon, ei se on niitä. Tykkää oikeesti ihmiset, jotka näyttää siltä, mitä ne on. Koska mä näytän tältä. Mä tiedän, tää tulee varmaan aika monille teille yllätyksenä, että vuonna 2017 vieläkin, kun mä lennän, niin mitä luultaan, mä oon sen satunnaisen tarkastuksen kohteena. Mä tiedän, aika moni teistä miettii silleen, että kyllä Ali meitäkin pysäytetään, niin ei yhtä usein kuin meitsi oikeesti. Mua on pysäytetty enemmän kuin mitä mä oon ehtinyt lentää mun elämässäni. Nykyään mä en edes voi tietenkin ajaa lentokentän ohi ilman, että joku pysäyttää mut. Mä oon sieltä, mä oon ajamassa vaan ohi. Joo, me halutaan vaan tarkistaa, että sulla on kaikki nesteet pienessä pussissa, herra. Onko tää yli 100 millilitraa, onko? Tosi tarina oikeesti. Mä yleensä teen keikkoja, missä mun pitää lentää, koska se on vaikeet. Tosi tarina. Tapahtui keväällä. Mä herään aamulla ja mun pitää lentää Kuopioon. Mä katson mun puhelimesta, aha, maailmassa on tapahtunut terroristi-isku. Ja mä oon siellä, että fuck! Ensimmäinen fuck oli se, että miksi? Ja sit seuraava fuck oli siellä, että mut tullaan pysäyttää lentokentällä. Ja mä tein sen, mitä mä yleensä teen vastaavallisissa tilanteissa. Aina kun tapahtuu jotain tällaista, niin mä edesautan sitä turvatarkastusta. Koska mä tiedän, että mä tuun. Olen se tyyppi, jota mä kevensin matkan niin kuin varustusta. Pistin vaan lakanan päälle ja menisin lentokentälle. Mä tiedän, kun moni teistä miettii tällä hetkellä, että Ali, mut eikö se ole niin aika epäilyttävää, että sulla on tollanen? Kyllä se on, mutta mut tullaan pysäyttää joka tapauksessa. Niin se on paljon helpompaa oikeesti. Mun ei tarvi ottaa kenkiä, housuja, vyötä pois. Mä voin olla vaan sille herran sille, anteeksi, voisit ottaa, mä voin vaan sille lakana tässä, ole hyvä. Sitten jos mä menen siitä ohi ja se vieläkin tietysti kun piippaa, mä oon sille, että se on tää sitten, se on pelkkää rauta. Mitään muuta ei oo. Rauhoittukaa. Mun vaimo on tullut kattoo tätä keikkaa oikeesti, älkää. Uploadella kun mun pippeli jutuille oikeesti. Itse olisi muuten pelottava mennä himaan vaimoa siihen. Ota se esiäli. Mut siis tosi tarina oikeesti. Mä meen sille lentokentälle ja saman tien kun mä astun siihen terminaaliin mun ja sit se turvatarkastaja katseet kohtaan. Ja meillä molemmilla on tietenkin yhtenäinen kohesio siitä, että mä oon sen satunnaisen tarkastuksen kohde. Ei meidän tarvi peittää sitä oikeesti. Mut mä kävelin urheasti tietenkin kohti sitä turvatarkastusta ja sit se tyyppi oli silleen, anteeksi, mutta te olette satunnaisen tarkastuksen kohteena. Ja mä olin silleen, että wow, mikä yllätys, en olisi ikinä uskonut, että juuri minä. Ja samaan aikaan mun takaa kuului tietenkin semmosen vähän vanhemman suomalaisen rouvashenkilön, tietenkin niin kuin hän puhui ääneen. Ja mitä hän kääntyi kaverille oli silleen, että toivottavasti hänellä ei ole paha mielessä. Johon se kaveri oikeesti vastasi näin, tuskin laittais lakanan päälle jos mikä oli tosi lutusta. Mut tietenkin se turvatarkastaja huomasi, että mua harmitti tää tilanne tosi paljon. Ja hän päätti todistaa mulle, että tää oli pelkästään satunnainen valinta. Mutta hän otti myöskin sen seuraavan tyypin, joka oikeasti oli tämä mummo. Myöskin tähän satunnaiseen tarkastukseen. Ja se mummo oikeasti vastasi näin. Siis mitä helvettiä? Milloin oot nähnyt
ISIS-mummon viimeisen kerran, saatana perkele! Ja ISIS-mummon, oikeesti kaikista mummo-hahmoista, mulla on pakko myöntää, ISIS-mummo on kaikista paras oikeesti. Te tiedätte, millainen on ISIS-mummo. Tiedätkö, ISIS-mummo on vähän semmonen, se on semmonen mummo, joka aina haisee vähän räjähteliä pullalle samaan aikaan. Se on semmonen, jonka tietyn käsilaukussa on aina muutama luoti ja kettukarkkeja, tietykö, ihan vaan... Sulla aina, kun sä meet sinne, niin siellä on pöydällä, tietykö, vihreitä kuulia ja käsikranaatteja vierekkäin. Se oli ihana oikeesti. Mut mun elämä on sellaista, mä oon tän näköinen. Vuoden 2001 jälkeen, niin lentäminen on ollut mulle hankalaa. Ja sit viime vuosina kukaan ei edes suostu vuokraamaan mulle pakettiautoon. Niin mitä vittua oikeesti? Oletteko te ikinä yrittänyt vuokrata pakuovelle.comin pakettiautoa ja sit siinä tilauslomakkeen niin kuin nimen kohdalla tulee se, niin kuin kun laitatte teidän nimen, niin sieltä tulee sille ei sulle. Tosi tarina oikeesti. Turun puukkoiskujen jälkeen mä olin Rovaniemellä. Siellä on semmonen mahtava puukkoliike. Käsin tehtyjä puukkoja. Mä kävelin sinne sisään, niin se myyjä oli sille touché, mä ymmärrän. Se on, mä oon tän näköinen oikeesti. Mä oon ollut tän näköinen sen jälkeen, kun mä oon ollut 13 oikeesti. 13! Mä tiedän, aika moni teistä miettii silleen, iranlaiset on silleen, niin kuin, se oli jo aikakin oikeesti. 13! Mä heräsin yhtenä aamuna tää, niin kuin, mä olin oikeesti tän näköinen. Ja ihmiset kysyy multa, aika usein, tietysti, ihmiset kysyy multa, Ali, miten sä sait sun ensimmäisiä suomalaisia kavereita? Mitä sä teit sen? Miten se on mahdollista, että sä sait ensimmäisiä? Miten sä tutustuit? Mä olin yläasteella tän näköinen. Mä olin meistä ainoa, joka sai alkoista viinaa ilman paperi. Totta helvetissä mä olin suosittu. Tietenkin mä olin suosittu. Mä olin se alkuperäinen alihankkija. Oikeesti. No tästä on ollut kyllä haittaakin tästä ulkonäöstä oikeesti. Tästä on ollut haittaakin. Nimittäin mä täysin yksi päivä, että mä joudun niinku kilpailemaan samoista työpaikoista Mikko Leppilammen kanssa. Kattokaa nyt, ei oo reilu oikeesti joutuisi. Ei oo. Mä oon niinku, ootisitte ikinä nähnyt Mikko Leppilampeen lähellä? Ootteko nähnyt? Sitten kun te pääsette mä oon kerran ollut niin lähellä Mikko Leppilampeen, että mä laitoin tietenkin mun korvaan hänen aaltoilevien hiusten viereen. Ne oli niin täydellistä, että niistä lähti tietenkin semmonen meren ääni, tietenkin semmonen niinku... Mä olin vaan se, että mitä ihmettä toi on? Kuuluuko sun oikeesti tolleen? Se oli silleen, että eikö muilla kuulu? Mä olin, ei! Oikeesti, mä näin, että sit lähti semmonen pikku enkeli oikeesti lentoon sit hiuksista. Mä olin se, mikä toi on? Se oli siellä, se on vaan semmonen pieni keiju, että se vie pienille tytöille unelmia. Mä olin silleen, ei, mulla on tää. Mikko Leppilampi oikeesti. On tosi vaikea sit, kun oot tän näköinen ja yrität oikeesti niinku taistella samoista työpaikoista sen kanssa. Mä päätin tuossa alkuvuodesta, Mikko tuli käymään meillä. Hän oli menossa Atlantin yli purehdukselle ja hän tuli käymään meillä. Ja sitten hän sanoi mulle, että Ali, mitä sä tekisit? Mitä sä tekisit, jos lähtisit tollaselle reissulle? Ja mä sanoin sille, että aja kaikki ylimääräinen karva pois. Sä oot 3-4 viikkoa merellä, suolavesi, ei oo hyvä asia. Mä muuten moni teistä miettii silleen, että Ali, miksi hän kysyi sinulta? Mä osaan purjehtia. Mä tiedän, että tää tulee yllätyksen teille kaikille, mutta se opetettiin meille vastaanottokeskuksessa, mitä mä sanoin. Ja ennen kuin joku teistä suuttuu, niin oikeesti se ei ole semmonen tilanne. Se ei ollut verorahan juttu, vaan me oltiin Kemiössä oikeesti. Ja meillä oli semmonen suomenruotsalainen johtaja siinä ja sit hänellä oli purjevene. Ja sitten hän päätti opettaa meidät lapset aina niin purjehtimaan, pelaamaan tennistä ja golfia. Ja te voitte kuvitella mun yllätyksen ja harmituksen, kun mä tulin ekan kerran Vantaalle. Mä olisin, että mitä vittu tää on? Äiti, hei, missä toi meidän golfkenttä oikein? Mä en oo päässyt swingaan vähän aikaa oikeesti. Kenenkaan mä vendaan, Pasinkaan? Mutta hän lähti sinne Atlantin ylitykselle ja tuli noin 4 kuukautta myöhemmin, annaisi 4 viikkoa myöhemmin takas. Ja me oltiin tietysti, kun siihen mennessä ajettu hänen partansa ja tietysti, kun hiuksensa pois. Ja mä katoin häntä, mä olin silleen, että mut ne on tullut täydellisenä takas.
oliko teillä kampaaja mukana siellä? Mutta hän sanoi mulle oikein, hän sanoi mulle, että hei Ali, milloin sä oot viimeksi yrittänyt kasvattaa hiuksia? Ja mä sanoin, että en mä edes muista. Tiedätkö, niin oikein, milloin sä oot viimeksi ystävä, jos sä näytät tähän kaljulta, milloin sä oot viimeksi yrittänyt, etkin ikään vähän, mä tiedän, niin kuin, milloin sulla? Eilen. Sä yritit eilen kasvattaa. Ah, se eilen ajoi, toki mä ajattelin. Koska välillä tulee, tietysti, kun me ollaan oltu niin pitkään, niin välillä tulee semmoinen niin kuin toivon pilke. Tietysti, välillä sä katot itseäsi peilistä ja sä oot silleen, se voisi kasvaa kyllä. Sitten siellä on se yksinäinen soturi, joka välillä tulee siellä tuolla. Sä oot silleen, kuka sä oot, tervetuloa. Sitten sä päätät kasvattaa kaikki, koska sä luulet, että ne kaikki tulee, mutta se on vaan yksinäinen kaveri, joka kasvaa tälle. Kaikki työpaikalla on silleen, että hei, ootko sä nähnyt, siellä on kasvanut tuntosarvet oikeesti. Älä mene lähelle. Mutta mä päätin kasvattaa myöskin. Ja tää on lopputulos, noin 4 viikkoa myöhemmin. Parta on mun mielestä hyvin kasvanut. Hiukset ei juurikaan. Mutta ennen kuin yllätytte tästä, niin se ei ole se tärkein juttu. Nimittäin tärkein asia, mikä tässä on, on tämä. Tämä on tullut viimeisen 4 viikon aikana tänne. Tämä ei ollut aikaisemmin siinä. Ja kaikista hienointa tässä on siis se, että mun vaimo, mä en tiennyt siis siitä, mun vaimo herää yhtenä aamuna mun vierestä on silleen. Ja mä oon niin kuin, että mitä sä siellä naurat oikein? Se on silleen, en mä tiedä, mut sun takaraivossa on jotain. Mä oon niin kuin, mikä siellä on? En mä oikein tiedä, mikä se on, mut mä en kehtaa myöskään sanoa sitä. Mä oon silleen, mitä siellä on? Sanoit, sä et halua tietää, mikä siellä on. Mä sanoin, mikä siellä on, niin mun vaimo ensimmäinen reaktio on se, no se on pillu. Mä oon niinku, mitä siellä on? Ja sanoin, ole nyt hiljaa, lapset herää. Lapset herää, sit me joudun selittämään niille, mikä on takaraivopillu. Mä sanoin, en mä, mitä sulla nimi on sille? Niin meidän poika tietenkin heräs tähän niin kuin kokonaisuuteen, että tuli yhtäkkiä meidän huoneeseen ja se mitä täällä oikein, niin kuin, mitä täällä oikein huudetaan. Ja mun äiti ja mun vaimo oli silleen, että kato, mitä isillä on niin kuin takana. Niin mun poika tuli, ja tää on se, mikä erottaa aikuiset lapsista. Mun vaimo ensin reaktio oli silleen, mun poika tulee sinne, se tuijottaa sitä hetki aikaa, sit se sanoi mulle, että isi, anna sun lasit. Mä annoin ne hänelle, sit se teki näin. Neljävuotias nassikko. Sitten se vielä jatko. Isi, hei, sä oot puhunut niin paljon työksessä, että sun takaraivoonkin on tullut suu. Mä rakastan sua, pikkupoika. Ei sille voi mitään oikeesti, mä oon tän näkönen. On vaikeet oikeesti olla tän näkönen. Mä en tiedä mitä... Ei oo aina, mutta siis sit kun niinku tajuaa sen. Älkää ymmärtäkö väärin, niin kyllä kauniilla ihmisillä on vähän helpompaa. Mulla on nyt karismaa, mä oon kuullut se. Se on hyvä, kun aina kun joku sanoo, aina kun joku sanoo sulle, että sulla on valtavasti karismaa, niin mitä sitä luulet, mistä tarkoittaa, että sulla on valtaa, mutta ei yhtään ulkonäköä. Sä oot hyvin karismaattinen ihminen. Ai jaa, no kiitos. Se on ollut apuna viime aikoina. Joo. Mutta elämä on hyvä oikeesti. Mä oon sen tajunnut viime aikoina. Elämä on hyvä. Mua vaan pelottaa, koska vuosi 2017, niin tästä on tietenkin ystävät tullut semmonen vuosi, jolloin me ei uskalleta sanoa mitään. Tai siis porukka väittää, että ne ei uskalla sanoa mitään. Yle tietysti, mitä me tarkoitan. Sosiaalisessa mediassa, Juman kautta, aikuiset ihmiset. Mun mielestä meidän pitäisi ottaa kaikki tietenkin pois sosiaalisesta mediasta. Kaikki. Kuin monta julkista me meinataan vielä kaataa sosiaalisessa mediassa? Juman kautta sitä niin kuin sosiaalisen median raivoa. Ja mä en tiedä teistä. Mä oon itse alkuvuodesta pyyhkinyt mun sosiaalisen median aika niin kuin vahvasti. Eli mä huomasin yhdessä vaiheessa, että mun sosiaalinen media on aika synkkä. Joten mä poistin, en poistanut kavereita, mutta siis otin, niin kuin en seuraa heitä enää. Ne on vielä mun kavereita, mutta mä en seuraa heidän statuksia. Ja mä aloin seuraamaan niiden sijasta kukkakauppiaita. Vitsi, mulla on hyvä elämä oikeesti. Tietysti kun mä tuun vaan paikkoihin, tänäänkään mä en edes tiennyt mistään natsit vastaan alpakat. Ja mä vaan tulin tänne, sitten mä olin silleen, että no mitäs ne alpakat? Mä olin silleen, että en mä tiedä, ruusut on -20, mennäänkö ostaa niin kuin... Mulla on ihan sika hyvä elämä oikeesti. Mä herään aamulla ja sit siellä on kukkia ja sit siellä on niinku kukkia lisää. Ja sit vähän väliin mun äiti yrittää kirjoittaa suomea. Mä oon siihen, että mitä tää on? Äiti, hei mikä? Mä suosittelen sitä oikeesti.
koska sosiaaliset mediasta on tullut loukku meille kaikille. Ja mä en tiedä, mua pelottaa siis se, koska mä oon huomannut semmoisen asian, että mulla ei ole kovinkaan paljon tietysti, kuin sosiaalisen median armoa. Ja sillä armoilla mä tarkoitan sitä, että miten paljon me annetaan valmiin niin kuin ihmisille anteeksi sitä, mitä ne tekee sosiaalisessa mediassa. Mä kerron teille hyvä esimerkki. Niin kuin semmoinen ihminen, jolla yhtään armoa sosiaalisessa mediassa, oli esimerkiksi tämä risumies. Muistatte sitä risumiehen? Juman kautta sille kävi huonosti. Sitä kiusattiin niin paljon, että hän kuoli käytännössä siihen. Että me ei asvattu antaa hänelle anteeksi sitä. Me raivottiin hänelle. Teri Niitti, sama juttu. Hän otti kuvan siitä, että joku äiti syöttää lasta. Siis hän syöttänyt sitä lasta. Älkää ymmärtäkö, vitsi, se olisi ollut mielenkiintoinen. Äiti siis imetti lasta, ei syöttänyt. Siis äiti imetti lasta. Teri Niitti otti siitä kuvan, julkaisi sen. Ja sitten se oli siinä. Koko Suomi oli silleen, että Teri Niitti on pärsä ihminen. Sille ei anneta anteeksi. Ja sitten kun hän kuoli, niin me oltiin silleen, että okei, ehkä oltiin vähän menty yli siitä. Koska mä en tiedä, missä me mennään. Meillä on eri tasoja, tietenkö? Yksi niin kuin se niin kuin vähimmäistaso, mihin mun pitää päästä, on Aleksin Valavuori-taso. Muistatteko te Aleksin? Alkuvuodesta hän twiittasi, että homoja, hän ei ikinä palkkaisi homoja. Ja sitten hän menetti työpaikkansa. Ja sitten mä luulin, että me kollektiivisesti päätettiin, että hän ei enää tule takaisin. Ja sitten puoli vuotta myöhemmin se vaan luikerteli takas meidän liiveihin. Mä olin silleen, että eikö me päätetty, että se ei tuu. Miksi se tuli takas? Mut kävi ilmi semmonen juttu, että sit jos saat Aleksi Valavuori ja sit Lauri Ylönen haluu tehdä sulle talon, niin kaikki on hyvin. Lauri Ylönen. Voiko joku kertoa mulle, minkä takia Rasmuksen Lauri Ylösellä on 2 vitun sulkaa sen päässä? Se on aikuinen mies! Se on oikeesti aikuinen mies! Ajatelkaa, jos mä olisin tullut tänne, mä olis 2 sulkaa mun parrassa. Olisiko se ok? Mun tekis mieli oikeesti joku päivä päästä niin lähelle Lauri Ylöstä, että mä voisin vaan vetää sitä toisen niistä sulista. Kattoo, meneekö se silleen... Olisiko mä ihan varma siitä, että Lauri Ylönen on avaruuskana oikeesti. Ja hänet on lähetetty tänne tuomaan meille parempaa rakennustekniikkaa, ystävä. Lauri Ylönen. Ei missä on mahdollista oikeesti. Hän rakensi niinku Aleksi Valavuorelle ja Elastiselle samaan aikaan. Sen takia mä oon pistänyt ite, mä oon oikeesti viime aikoina miettinyt sitä, ketä mä idolisoin. Mun on pakko myöntää, mä en pysty enää idolisoimaan oikeesti räppäreitä. Meidän räppäreit on surkeita. Ne ei oo, siis ne on nössöjä. Mä kerron teille oikeesti esimerkiksi, Sillanpää, Jari Sillanpää, hän on mun uusi suosikki oikeesti. Se on mun idoli. Ja älkää ymmärtäkö väärin, mun mielestä on täysin väärin, että hän niin kuin ajoi autoa metanfetamiinin vaikutuksen alaisena. Sitä mä en hyväksy missään vaiheessa. Mä oonhan se nyt kova jätkä, jos mietitte sitä. Kelatkaa, miten se on mahdollista, että Elastinen myy proteiinipatukoit samaan aikaan, kun Sillanpää vetää metanfetamiinin ja panee miehiin perseeseen? Se on kova jätkä! Se on kova jätkä oikeesti! Jos ette usko mua, että se on kova jätkä, niin kattokaa, miten se kattoo Cheekia edellisessä Vain elämää kaukaan. Aina kun Cheek vähäkään vollottaa, niin sillan päällä on semmonen ilme, että se panee sitä kohta perseeseen oikeesti. Kuiskaa sille korvaa vaan, että mun kyrpä on timanttinen, ei muuta. Nukkumaan, pikkupoika. Miten se on mahdollista oikeesti, että Mikael Gabriel laulaa faktoisen mutsi samaan aikaan, kun Danny panee Erika? Come on! Danny on vanha! Tiedätkö, miten vanha Danny on? Danny on niin vanha, että se sperma voi olla tuntematon sotilas. Se on niin vanha. Se on niinku hyvä taso. Se Sillanpää taso on hyvä taso. Koska siinä vaiheessa, kun hän kärähti metanfetamiinin käytöstä, niin sen lipun hinnat nousi vaan ylös. Kaikki oli silleen... Mut se on hyvä laulaa. Mennä kattoo sitä oikeesti. Koska niitä tasoja on monenlaisia. Yksi semmoinen taso, mihin mä en tule enää ikinä pääsemään. Ja kukaan täällä oleva niin kuin mun näköinen maahanmuuttaja taustalle, me ei tule ikinä pääsemään siihen. Se on Arman Alisat taso. Koska hän pelasi sen pakolaispelin läpi. Juman kau, mä heräsin yhtenä aamuna. Mä olin silleen, että siitä on tullut enemmän suomalainen kuin suomalaisista. Mitä täällä tapahtuu? Ja mä muistan se hetki, jolloin se oli tapahtunut. Se oli se hetki, jolloin hän niin kuin ilmoitti, että minä teen ohjelman veteraaneista. Ja me oltiin kaikki me maahanmuuttajat, oli silleen, ei, koska nyt meidän pitää löytää myös veteraaneja ja ei meillä ole. Meillä ei ole sellaisia resursseja. Ei. Kaikki veteraanit, mun kaverit haluaa pitää veteraaniukkinsa heillä. Ei ne tule jakaa munkaan niitä, ei.
Mistä Arma edes löysi ne viimeiset kolme oikeesti? Se vaan meni johonkin sen, että nää on mun. No mä olin silleen, että ette voi olla tosissaan oikeesti. Arma meni läpi. Arma pelasi sen pakolaispelin niin hyvin läpi, että hänellä on oma niinku rikosmysteerisarja nykyään. Itikses kukaan pakolainen ei uskalla tehdä nää rikoksia, koska ne pelkää, että Arman löytää ne. No oikein, no. Aina kun kävelee puhoksessa, niin sieltä kuuluu, lähiveli, älä tee sitä oikeesti, älä tee sitä. Minkä takia, koska Arman löytää sut oikeesti, veli, älä tee sitä, Arman löytää sut. Hän tietää kielen ja tavat oikeesti. Armanista on tullut niin suomalainen, että sillä on pakolais Estosen puhelimessa oikeesti. Aina kun maahanmuuttaja yrittää soittaa sille ruinaamaan jotain apua, niin sit kuuluu vaan nekru. Ding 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 ding. Maamu. Estä. Mä oon unohtanut oikeesti se omat juuret. Mut se on ihan oikeesti hyvä sille, sillä on 1 000 000 euroa rahaa. Vitsi oikeesti. Silloin menee asiat hyvin. Kuka mä oon oikeesti? Mua vaan pelottaa siis se, että mä en pääse ikinä hänen tasolle oikeesti. Se on tosi vaikea. Mä en tiedä, miten se on mahdollista. Mä en tiedä, muistatteko se siis sen? Niillähän oli myöskin tänne oma hyperinki. Elastinen, Chiikki, Marman, niillä oli kaikki. Jumalan kautta, kun se oli toukokuussa. Mä muistan, kun 7 päivää paljasti sen, että on tällainen. Niin vitsi oikeesti. Mä muistan, mä soitin Jallikselle. Mä olin silleen, että varaa mulle Hartwall-areena. Mä oon tulossa. Se oli silleen, että mitä ihmettä oli, mitä sä touhuut? Mä olin silleen, että come on, Arman jäi kiinni, mä oon tulossa. Mä oon seuraavalla vuorossa oikeesti, Suomen suosituin mamu. Mä voin päästä taas alihankkia tasolle oikeesti. Mutta se on aikuiset ihmiset oikeesti. Meidän pitää olla varovaisia tuon niin sosiaalisen median kanssa. Siellä tippuu ihmisiä koko ajan pois. Se on samaan aikaan hyvä juttu. Mä oon sitä mieltä, että se on oikeesti hyvä juttu. Se on antanut monelle vähemmistölle oikeesti äänen. Se on hyvä asia. Monen vähemmistö, jolla ei aikaisemmin ollut minkäänlaista ääntä, ne on saanut niin kuin äänensä kuuluviin. Mutta sitten on olemassa niitä, jotka on myöskin saanut äänensä kuuluviin, joiden mielipiteellä ei pitäisi olla niin paljon yhteiskunnassa niin kuin merkitystä. Mutta hei, sananvapauden hinta. Mä oon valmis maksamaan sen. Mutta toisinaan mulla tulee semmoinen olo, että mä haluaisin niin kun mennä, tietenkö, väli tulee tällaisia, että mä haluaisin, että me herätään. Tämä Me Too-kampanja, se oli hieno kampanja, tai se on vielä hieno juttu, Me Too-kampanja. Mä en tiedä, kuinka moni mies tässä huoneessa, kuinka moni teistä on samaa mieltä mun kanssa, niin jos mä saisin yhden ajankohdan valita, niin mä haluaisin ihan, niin kuin ihan sekunniksi mennä takaisin ennen sen kampanjan alkuun. Ja olla silleen, täältä tuntuu totaalinen tietämättömyys. Koska mä heräsin siinä aamulla, kun Me Too-kampanja oli, mä katsoin, että käytännössä kaikki naiset, joiden kanssa mulla on jonkinnäköinen teema, mä olin silleen, joka ikinen, kaikki, niin kuin kaikki, mitä vittua meitä miehiä vaivaa. Meidän niin kuin itsekin, ja sit kaiken kruunas se, kun Tomi Metsäketo, sit kun se jäi kiinni, mä olin silleen, että fuck, miksi se? Se on niin kuin hyvä näköinen. Mä luulin, että se oli vaan meidän rumien juttu, mutta ei, se oli niinku... Ajatelkaa oikeesti, Tomi Metsäketo meni nukkumaan metsäketona ja heräs metsäpetona. Se oli vaan yksi uni oikeesti. Se on vielä hyvän näköinen kaiken lisäksi. Mä olin silleen, että miksi sä oot ahdistellut naisiin? Koska niin kuin, mä olin, että jos hän ahdistelee, niin mitä me ollaan sitten tehty? Niin kuin, ja sit mä tajusin, että ei me olla tehty mitään, koska semmonen asia, mikä tossa niin kuin aika usein sit jäi niin kuin monelta mieheltä niin kuin täysin huomaamatta, oli siis se, että kyse oli vallankäytöstä. On olemassa seksuaalinen väkivalta, sitten on olemassa seksuaalinen ahdistelu. Seksuaalisessa ahdistelussa on aina kyse valta-asemasta. Ihminen käyttää seksiä saadakseen jotain siinä valta-asemassa. Ja sitten on tietenkin olemassa raiskaukset ja muut. Ja se niin kuin välillä niin kuin tässä sosiaalisen median keskustelussa, se yleensä jää ihmiset niin kuin täysin pimeään peittoon. Mistä oli alun perin edes kyse? Niin kuin mä en yhtään niin kuin ihmettelisi, että jos me huomenna aamulla herättäisi ja sitten tuolla olisi tietenkö niin, että ihmiset haluaa niin kuin tappaa alpakoita. Sitten ollaan silleen, miksi te haluatte tappaa näitä alpakoita? Niin kuin. Joo, ne halus näyttää natsimerkkejä lapsille, että ne on sille. Ei, kun se lähti vähän, ei, kyllä se on nyt näin, Alia. Sauli antoi jo oman niitinsä siihen. Mä halusin päästä takaisin siihen. Ja mä, niin kuin, mun on pakko myöntää, mä en tiennyt, että se on noin niin kuin yleistä, se seksuaalinen ahdistelu. Ja mä voin sanoa teille, suurin osa tässä huoneessa olevista miehistä, meillä ei ollut hajukaan,
ennen kuin me herättiin siinä aamulla ja katsottiin, kun meidän kaikki naiskaverit kaatuu kuin rintamalla. Ja se oli se... Duh, duh, duh. Mä olin silleen, että sinäkin, miksi sulla niin kuin... Ei tietenkään, mutta katon, mä olin silleen, että sä oot vahva ihminen. Mutta sitten mä tajusin, että siinä vaiheessa, kun Tomin metsäketokin ahdistelee, niin kyse on vaan siis... Se on vaan niin kuin valtarakenteista. Ja siinä sosiaalinen media on hyvä. Me haastetaan sitä. Pienet äänet antaa niin kuin pakkiin. Niin kuin antaa takas. Ja siitä mä diikkaan. Ja sen takia mä olen sitä mieltä, että meidän pitää pitää yhtä. Koska tämä meidän yhteiskunta ei muutu sillä, että me tehdään asioita niin kuin samalla tavalla. Mä kerron teille, tämä on hyvä esimerkki tästä, milloin mä heräsin tähän. Alkuvuodesta mut pyydettiin mukaan semmoiseen ohjelmaan, kun treffaa mun vanhemmat. Ja siinä vaiheessa, kun mut pyydettiin mukaan siihen, mä olin silleen, että tämä voisi olla hyvä, koska mä tykkäsin siinä vaiheessa tehdä jotain uutta ja erilaista. Ja mä kysyin näiltä ihmisiltä, että miksi just mua? Se oli semmoinen treffiohjelma. Ja oikeasti se ihminen sanoi, että no me haluttiin sut mukaan, koska Kari Salmelaisen puhelinnumero ei toimi. Ja mä olin silleen, no, oletteko kuullut Fonecta Finderista? Mun ne pyysi mut mukaan ja se oli hieno kokemus. Mä pääsin vähän näkemään, että minkälaista on deittaaminen nykyään, koska mä oon ollut mun vaimon kanssa, me ollaan kohtoutu 15 vuotta yhdessä ja mä oon ollut täysin poissa siitä maailmasta. Että oli mahtavaa nähdä tietenkin, miten nykynuoriso tekee sen nykyään. Ja mun on pakko myöntää, mä olin ihan sika pettynyt näihin nuoriin, oikeesti. Koska ne elää meidän nuoruutta. Siis niillä on samat vaatteet päällä kuin meillä. Ihan oikeesti, siis muistatko, kun joskus, mä en tiedä mitä vanha sä oot, ystävä, hyvä, toi Kalju valehtelee, mitä vanha sä oot? 46. Oikees, vittu, sä oot säilynyt hyvin, jumalauta. 46-vuotiaana. Ihan mahtavaa. Mut oikeesti ihmiset, niinku, ne pukeutuu samoihin filan vaatteisiin kuin mitä me pukeuduttiin silloin. Ne kuuntelee samoja biisejä. Ne on ihan innoissaan vielä, kun ne pääsee 90s, niinku, tiedätkö, silleen... Niinku, mä olisin... Siis kaikista parasta siinä ohjelmassa oli niinku, semmoinen hetki, jolloin mä tajusin, että ehkä... Niinku, se oli semmoinen tilanne, missä oli kaksi semmoista vähän nuorempaa mimmiä, ne oli tullut katsoa, kun niiden sisko oli siinä. Ja sitten se niinku, toisen sisko oli siinä ohjelmassa. Ja sitten ne tuijotti sitä, niinku, ne katsoi sitä ohjelmaa, ja ne oli yleisössä. Ja sitten mä kuulin, kun ne kääntyi toisille, ne oli silleen, tiedätkö mikä on ihaninta meidän elämässä? Ja sitten se oli silleen, no, se, että me ollaan synnytty vuonna 00. Vuonna 00! Mä katsoin niitä, mä olin silleen, että vuonna, tajutteko te, että teidän ei pitäisi periaatteessa edes olla olemassa oikeasti? Niinku. Koska vuosi 00 oli se hetki, jolloin me kaikki aikuiset tuijotettiin meidän tietokoneita ja oltiin silleen, että please, älä käänny mua vastaan. Muistatteko te? Se oli se hetki, jolloin me pelättiin tietokoneita. Ja me saadaan vieläkin tehdä lapsia. Mitä vittua? Me tuijotettiin binääristä tietokonetta, oltiin silleen, että ei se ymmärrä kyllä 2-0 peräkkäin perkele. Ei se toimi sillä tavalla. Se koko binäärisyys on sitä. Ja sitten tämä sama niin oikeasti, mä olin silleen, ei saa kyllä. Muutenkin oikeasti mieli ottaa vaan toisia kuristaa oikein. Oli vaan, ihan vaan silleen, että sille tulee joku trauma. Mutta en tehnyt sitä. Me kuvattiin se ohjelma, se oli tosi hauska ohjelma. Mä pääsin tutustumaan paljon uusia ihmisiä, se oli oikeasti mahtava. Ja sitten jonkin ajan päästä just toimittaja soitti mulle ja sanoi, että mä haluaisin niin kuin haastatella sua liittyen tähän ohjelmaan. Ja mä olin sanoin, että ok, ei tässä mitään hätää on. Ja mä alettiin puhumaan. Ja sitten hän kysyi multa semmoisen kysymyksen, me puhuttiin paljon, ja sitten hän kysyi, viimeisenä hän kysyi multa tällaisen kysymyksen, että Ali Hankinen, mitä mieltä sä oot? Mikä on pahinta, mitä treffeillä voi tapahtua? Ja tiettäkö, mä en ole ollut vuosikausiin treffeillä. Niin oikeasti. Ja sitten mä sanoin hänelle, että näin niin kuin pienen pojan ja pienen tytön isänä, niin mä sanoin hänelle automaattisesti, että no mun mielestä niin kuin pahinta, mitä treffeillä voi tapahtua, on murha tai raiskaus. Ja oikeasti se toimittaja oli sille, ja mä olin silleen, miksi sä reagoit noin? Niin hän oikeasti sanoi, että en mä odottanut mitään noin vakavaa. Mä olin silleen, no mitä sä sit odotit? Niin hän oikeasti sanoi, en mä tiedä, jotain pierua tai jotain. Mä olin silleen, pieru, odotit sä pieru? Oot sä ikinä kaunis nainen ollut treffeillä, päästänyt paukuun, sen jälkeen ollut silleen, please tapa mut, koska mitäpä? Ei! Ja mä sanoin hänelle, että ei, kyllä se mun mielestä on vieläkin se, että kun kirjoita se murha tai raiskaus, en mä halua oikeesti, että sä kirjoitat mun puolesta mitään muuta. Hän meni, ja sit muutama päivä myöhemmin hän lähetti mulle sen artikkelin, mä luin sen.
Se oli tosi mukava. Se kertoi siitä, miten mä oon tavannut mun vaimon. Ja tota, siitä, niin kuin, että miten mikä se oli silloin. Ja tota, se oli tosi kaunis. Viimeinen lause. Ali Hankinin mielestä pahinta, mitä treffeillä voi tapahtua, on murha tai raiskaus. Ja samaan aikaan, kun mä luen tätä, niin Iltalehti niin kuin kertoo mulle, mitä Axel Smith on tehnyt. Ja mä oon siellä, ei, Suomi ei ole valmis vielä kuulemaan tämän totuuden, tämän näköiset ihmiset. Ei, mulla ei ole mitään. Mä en halua herätä aamulla siihen, että Ali Hankinin raiskaa ja murhaa naisia. Ei, ei, kun siis nimenomaan se on pahinta, mitä voi tapahtua. Joten mä soitin sille toimittajalle, mä sanoin, että anteeksi, mutta tää ei oo nyt sellainen, tää on vähän rankka. Ja sit hän oli silleen, että mä oon samaa mieltä, mitä ehdotat, niin mä oikeesti oli silleen, että no laita sit se pieru vaan sinne, että. Laita sit se pieru. Koska se on se niinku, en mä voinut sillä hetkellä, mä en voinut oikeesti, mä olin vaan silleen, että se, mä vaan odotin, tiiätsä, että joku lukee, se on silleen, mitä? Saatana. Suomi täyttää 100 tänä vuonna ja tää yks haluu vaan raiskata. Älkää ymmärtäkö väärin, mä oon iloinen siitä, että Suomi täyttää tän niinku 100 oikeesti huomaa. Mä oon iloinen siitä. Mä oon iloinen siitä siis sen takia, että et itsenäisyys on säilynyt niin pitkään. Ja mä niinku saan olla semmoisessa maassa, missä on rauha. Mut sit samaan aikaan mä oon iloinen siitä, että se Suomi 100 hössäkkä loppuu oikeesti. Se on jumalan kautta. Joka ikinen ihminen, joka on tän näköinen, tietää se, että me ollaan koko vuosi pelattu, tietenkin semmoinen Suomi 100 -polttopallo oikeesti. Se on, ikinä ei tiedä, mistä suunnasta on tullut Suomi 100 -keskustelu oikeesti. Se on joka suuntaan, mihin mä oon mennyt silleen, että onko tulossa tuolta, ei oo tullut. Onko tulla, ei saa. Saman tien, kun avattiin länsimetro, niin vittu! Sillä se tulva alkoikin oikeesti. Kokoomuslaiset tuli silleen, jo niin, halutaan nyt tietää. Koska se on, ja sitä paitsi, älkää ymmärtäkö väärin, mä tiedän, että tää nyt tulee aika monelle yllätyksenä, että mä oon tätä mieltä. Mut siis mun mielestä me saatiin vielä huono tiimi tähän polttopalloon oikeesti. Kun katsoo, minkälaisia pakolaisia me saatiin viime vuonna, ne oli ihan sikahuonoja oikeesti. Mä katsoin, että meille luvattiin paljon enemmän kuin mitä me saatiin. Oikeesti, muistatteko, mitä ne lupas? Ne lupas meille, että maailma loppuu, Suomen itsenäisyys päättyy siihen, että kaikki naiset raiskataan ja niin kuin tietenkö. Sitten ne tuli tänne ja pahinta, mitä ne pystyi tekemään, oli se, että ne ei syönyt puuroa. Mä olin siellä, mitä vittu? Niin kuin. Puuroa! Ajatelkaa, miten paljon helpommalla me oltais päästy, jota olisi vähty rajalle, vaan tiedät, se on Eloveena tyttöjä. Vaan silleen, sori, näetikin sulle puuroa, hei. Sinne tyyn, mä haluan oikeesti palauttaa ne. Mä oon sitä mieltä, meillä pitäisi olla joku palautusoikeus oikeesti. Se on niinku, Zalandollakin on 100 päivä palautusoikeus. 100 päivää oikeesti, oot sä ikinä ostanut painon? Mä voin palauttaa tän painon, mikä mulla on päällä. Ihan hyvin voidaan palauttaa pari pakolaista silleen. Meillä saatiin huono erä, mä halutaan uusia oikeesti. Se on siinä pelottavia pakolaisia oikeesti. Soiva, moni ihminen on silleen, mitä ihmettä, mihin me tultiin? Jumman kautta, mä odotan sitä aamua, että joku teistä viittaa vielä jotain ihan täysin väärin, ja sit Arman tulee selvittää sen silleen, no niin, tässä salissa se koko juttu tapahtui. Ali Jahangiri rikkoi lain ensimmäistä kertaa. Suomi täyttää huomenna 100. Yksi parhaimpia lauseita, mitä mä kuulin, oli semmoista, että Anna mummo on mahtava ihminen. Anna mummo, hän kyllä kuoli tänä vuonna, hän kuoli 104-vuotiaana, mutta hän oli huikea. Hän oli 104-vuotias. Hän oli nähnyt kaiken. Hänen kanssa oli kiva puhua itsenäisyydestä, koska hän oli elänyt sen. Koko sen ajan, ylikin sen. Se oli silleen, että Ali, minä olin 4-vuotias, kun Suomi itsenäistyi. Joo. Mä en ollut silloin olemassakaan. Joo, mä muistan, Danny lauloi silloinkin vielä. Ja oli silloinkin iskelmätähtiä. Yritti vonkaa meikäläisiä, että mä sanon, että mä oon 4 ja mä oon. Se oli silloin jo 73. Ihanaa. Musta tässä on kaikista siistintä se, että mun vaimo istuu tuolla ja mun äiti ja isä. Ne on silleen, tällaisia se kertoo sit iltaisesti. Tällaisia ne kertoo. Anna mummo oli huikea. 104-vuotias. Hänen kanssa oli kiva puhua Suomesta itsenäisyydestä, koska hän oli elänyt sen.
Ja ensimmäinen, niin yksi parhaimpi lause, mitä hän sanoi mulle, oli siis semmoinen asia, että no, nyt kun tämä Suomi 100-vuotis niin kun juhla alkaa, niin kaikki puhuu, miten on asiat ollut ennen. Miksei kukaan puhu siitä, miten asiat tulee olemaan seuraavaksi? Ja hän oikeasti sanoi tällä siitä. Ja se saatana hinttari Sipiläkin. Vittu, mä olisin... Mitä ihmettä se... Ja kyllä en luota siihen pätkääkään, saatana. Mä olisin... Anteeksi. Se oli huikea oikeasti. Anna mummo oli huikea. Tietenkin kun jossain vaiheessa ihmiset niin kuin, tulee niin, kuin niin van, tai siis ei vanhaksi, ne viisastuu, ne luopuu siitä, niin kuin mitä he on. Ne löytää taas sen oman itsensä. Ne ei yritä miellyttää muita ihmisiä. Koska se on se meidän aikuisten suurin ongelma. Me yritetään niin paljon miellyttää toisiamme ja niin kuin muita ihmisiä, että me unohdetaan itse toisiamme, niin kuin itse itsemme. Ja sen mä oon huomannut. Mitä enemmän mä yritän niin kuin tehdä asioita niin kuin muille, sitä enemmän. Mä oon niin kuin, en ole, niin kuin sitä vähemmän mä oon onnellinen. Sen mä oon huomannut. Ja sen takia mä oon niin viime vuoden aikana päättänyt enemmän keskittyä siihen niin kuin, ja elämään lasten kautta. Koska lapset on mahtavia. Mä oon joskus itsekin ollut, muistatko, kun otin lapsia. Se oli mahtava aika. Mä rakastin sitä. Nyt kun me ollaan aikuisia, joka päivä pitää mennä töihin, niin me ollaan niin kuin jouduttu semmoiseen tietenkö kierteeseen, mistä ei pääse pois. Ja sitten aina kun niin kuin halutaan jotain, niin sit pitää tehdä töitä. Ja sitten jos et sä saa sitä juttua, mitä sä haluat, niin sit pitää tehdä lisää töitä. Sitten jos et sä vieläkään saa, niin sit pitää tehdä lisää töitä. Sitten Juman kautta, jos sä jäät työttömäksi, niin siellä on aina joku silleen, että oletko sinä työtön, saatana? Entä sitten? Jokainen meistä on joskus ollut oikeasti valtion tuen tarpeessa. Kaikki ei ole ottanut sitä vastaan, mutta jokainen meistä on ollut. Mutta silti meillä jokaisella on jonkinnäköinen kieroutunut käsitys siitä, minkälaiset työttömät on. En mä tiedä, minkälaisia ne on. Nekin on ihmisiä samalla tavalla kuin mekin ollaan. Mutta aina siinä työttömyyskeskustelussa ja kuka saa miten paljon rahaa, niin menettää täysin arvonsa. Me nähdään vaan ne täysin semmoisena niin kuin harmaana massana, jolla ei minkäänlaista arvoa. Sipilä tulee silleen, niin, haluaisin kertoa kaikille, että tämä meidän työttömyysjärjestelmä on passivoiva. Oletko sä ikinä nähnyt semmoista iloista työtöntä? Oletko sä ikinä ollut silleen joku työtön, silleen, että hei, kiva, kun mä oon työtön, mä en haluaisi ikinä, että ei. Se on semmoinen loukku, mihin moni ihminen päätyy. Mutta silti mulla on asiat kuitenkin hyvin. Ja mä yritän niin oikeasti elää mun lasten kautta sitä mun aikuista elämää. Koska niiltä oppii asioita. Niiltä oppii esimerkiksi sen, että me voidaan olla mun lapsen kanssa täysin eri mieltä ilman, että mä loukkaan hänen ihmisoikeuksiaan. Eiks näin? Mun lapsi tulee mun luokse ja se on silleen, että isi, tänään mä oon Batman. Mä oon silleen... No niinhän sä ootkin rakas. Wow. Wow. Puoli tuntia myöhemmin. Mä oon Spider-Man! Oh! Hienoa silleen. Mä oon silleen, isi ei pääse nyt pois ollenkaan. Mut samaan aikaan, kun mä en niinku loukkaa hänen ja mä leikin hänen kanssaan niinku näitä juttuja, niin en mä silti äänestä häntä eduskuntaan. Tietenkin se on niinku... Se on se ongelma, mitä meillä on nykyään oikeesti. Että aikuiset ihmiset on silleen, että hei mä en usko evoluutioon! Ja me ollaan silleen, no fuck. Joku tulee äänestämään se eduskuntaan ja sit 2 vuotta myöhemmin, moi, mä oon nyt teidän pressaehdokas ja me ollaan siellä, oh, fuck! Saulin jälkeen meillä tulee olemaan ihminen, joka ei usko evoluutioon. Okei. Mut me ollaan täysin menetetty se. Aikoinaan, tiedätkö, ennen sosiaalista mediaa, jos joku hullu heitti huusi jotain tuolla kadulla, niin sä et nauhoittanut sen ääntä, mennyt ja jakannut sitä 1000 ihmisille. Nykyään, kun joku hullu kirjoittaa jotain, me ollaan silleen, että ootko sä nähnyt, minkälainen tämä hullu on oikeasti, katso se. Sitten me jaetaan se 100 000 ihmisille ja sitten me mietitään, minkä takia nämä ääriajatukset kasvaa täällä. No vittu, me kasvatetaan niitä! Se on meidän, aina kun sä jaat jotain tollasta, niin se on meidän syy. Ja porukka on silleen, ei, kyllä ihmisten pitää tietää tästä ihmisestä. Ei, kenenkään ei tarvitse työtä. Aatelkaa, miten helpompi elämä meillä olisi ollut ilman niin kuin Jussi Halla-aho. Aatelkaa oikeasti. Mä oon tässä herätty aamulla, oltu silleen, ai, kuka? Mun nythän päättää meidän asioista. Hän on sama ihminen, joka kirjoitti vuonna 2000-luvun alkupuolella, kirjoitti, että hän haluaisi tappaa homon. Hän haluaisi tappaa homon. Ajatelkaa, jos mä kirjoittaisin, että mä haluaisin tappaa homon, ja mä olisin 10 vuotta tästä eteenpäin teidän niin kuin pääministeri. Mä olisin silleen, voi ihanaa, kiva, kiitti. Toi on meidän pääministeri nyt, hei. Tervetuloa tähän.
Mutta kun lasten kanssa voi oikeasti, me voidaan antaa lasten elää niiden mielikuvitus. Me voidaan tehdä samoin juttu aikuisten kanssa. Miettikää nyt, mun lapsi. Mun poika. Siinä vaiheessa, kun hän syntyi, hän oli vähän ongelmia alkuvaiheessa. Ja se johti sitten siihen, että hänellä on tosi paljon vaikeuksia tilanteissa, jossa on paljon muita ihmisiä läsnä. Ja tämä on aiheuttanut hänelle vähän ongelmia. Hän on tällä hetkellä 4-vuotias, me ollaan päästy sitten vähitellen yli, mutta se on, no kerro teille esimerkki, mitä se on. Esimerkiksi, jos mun poika nyt tulisi tänne ja näkisi teidät kaikki, niin hän menisi täysin paniikkiin. Hän ei tietäisi, mitä tehdä. Ja mulla on jouduttu niin kuin tekemään erinäköisiä asioita. Ja samoihin aikoihin, kun me alettiin mun vaimon kanssa huomaamaan tämä asia, niin me oltiin muutettu mun vaimon kanssa vähän isompaa taloon, koska me voidaan, me ollaan rikkaita. Ja kiitoksia erittäin. Sama nainen, joka vuuaa mun peniksellä, on silleen, jee! Sillä on penis ja raha! Ton mä haluun! Ton mä haluun! YouTube! Mutta oikein samoja aikoja tuli siis semmonen, me muutettiin isompaa taloa. Mahtava talo oikeesti, helvetin iso. Siis ei me olla niinku rikkaita, me ollaan vantaalaisittain rikkaita. Niinku siis silleen, että me voidaan maksaa se kämppä ja sit kuun lopussa olla silleen, rakas, syödäänkö näkkileipää vai paahtoleipää? Meillä on molempia. Et se on semmonen rikkaus. Siellä on järvenpää nauraa silleen, me voidaan valita juustokin siihen. Joo, mut itteellä kestää 1,5 tuntia ajaa tänne. Tää nauraa kun... Mut ne on, lapset on ihania. Mun poika, 4-vuotias. Pelkää paljon ihmisiä. Ja me oltiin muutettu mun vaimon kanssa ja sitten meillä oli ennen sitä, meillä oli siis ennen sitä sohva, mutta sitten kun me muutettiin sinne, niin mun vaimo päätti sit hankkia meille sisustuselementin, eli valkoisen sohvan. Miettikää sitä. Meillä oli ennen sohva, mutta nyt meillä on semmoinen paikka, mihin ei saa istua. Helvetin kallis juttu, mitä tuijotetaan. Ollaan siellä. Saa siihen istua, jos laittaa jonkun perseen alle. Ja Juman kautta, jos sä meet sinne lähelle ruuan kanssa. Jumaa oikeesti! Kerran mä yritin oikeesti ensimmäisen päivän, muistan, mä kävin hakemaan mun pojan päiväkodista, ja me tultiin kotiin, ja lähdettiin tietenkin kohti sitä sohvaa. Me oltiin silleen, se veti meidät puoleensa. Ja se yhtäkkiä alkoi kuulua semmonen jumalallinen ääni silleen, että mitä te teette? Ei saa mennä lähelle. Ja mun poika oli silleen, että isi, eikö mä olin silleen, en mä tiedä, älä kysy oikeesti. Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Ja mun poika oli silleen, isi, miksei me saada maisia, en mä tiedä, koska se on valkoinen. Se on, valkoisen kanssa ei saa leikkiä, ei saa valkoisen kanssa, ei saa. Ja mun poika, tosi tarina. Tulee joululomat väliin, ja mä vien joulun jälkeen mun pojan oikeesti sinne päiväkotiin, ja sit mä käyn hakee hänet, ja sit se päiväkotitäti tulee niinku sen jälkeen silleen, että anteeks Ali, voitaks me jutella, että sun poika on käyttäytynyt vähän erikoisesti tänään. Mä oon mitä on tapahtunut, ja hän sanoo, että kato, kun meillä on tullut tällaisia isoja valkoisia sisustustyynejä tänne, tällaisia niinku tyynyjä, ja sit aina kun muut menee niitten lähelle, niin sun poika vaan huutaa, ei saa leikkiä valkoisten kanssa! Ja mä oon siellä niinku, en tiiä, ellenkaan. Ja mun automaattinen reaktio siis tähän oikeesti oli siis se, että sanoks hän noin myös mustille lapsille, vai onko se pelkästään, johon se nainen oli se, mitä? Mä oon se, antaa olla, ei mitään hänen jätä. Kysykää hänen äidiltään, Ei usko evoluutioon. Usko, ei. Mut se oli mahtavaa. Muistakaa tää oikeesti. Valkoinen tyyny. Valkoinen sohva. Ei saa leikkiä siinä. Tässä välissä tapahtui myöskin toinen juttu. Tuli uusi vuosi, me järjestettiin niin kun, semmoset uuden vuoden juhlat, vähän niin kuin tuparit. Meillä tuli paljon ihmisiä. Ennen sitä me oltiin alettu harjoittelemaan mun pojan kanssa hänen ahdistukseen niin kuin ihmismaassa kesken. Me oltiin harjoiteltu semmoista, että aina kun hän hymyili, niin hänestä tuli näkymätön. Me oltiin harjoiteltu sitä. Mä sain tämän idean mun veljeltä, joka on lasten psykiatri, ja hän soitti mulle yksi päivä ja sanoi, että Ali, kokeile tätä. Mä oon lukenut tästä. Et aina kun hän hymyilee, niin hän on näkymätön. Mä sanoin, että ok, me kokeillaan sitä. Mä aloitin harjoittelemaan sitä mun pojan kanssa. Ja mun poika tuli sinne sitten niin kuin eka kertaa, ja häntä alkoi jännittää. Mä sanoin, että älä huoli, rakas, aina kun sä hymyilet, sä oot näkymätön. Ja me harjoiteltiin tätä. Aina kun hän hymyili, hänestä tuli näkymätön. Ja se oli tosi mahtavaa, koska siinä vaiheessa, kun me järjestettiin nämä bileet, hän osasi sen täydellisesti. Ja meillä tuli noin 38 aikuista ihmistä sinne juhliin. Kaikki tulee sinne sisään. Mä oon käynyt kaikkien kanssa läpi tämän, että aina kun hän hymyilee, niin hänestä tulee näkymätön.
Nämä ihmiset tulee meille sisään ja ensimmäinen asia, mitä mä huomaan, on se, että mun poika tarraa mun jalasta kiinni on silleen, että isi, mua jännittää niin paljon, mua jännittää niin paljon. Ja mä otan hänet syliin ja mä sanon, että rakas, aina kun sua jännittää, muista, että kun sä hymyilet, sä oot näkymätön. Ja hän alkoi hymyilemään ja yhtäkkiä hän katsoi mua ja mä olin se, että mihin hävisi mun poika. Ja sitten mä laitoin hänen tietenkö tähän maahan ja sitten hän lähti sinne niin kuin muiden ihmisten joukkoon ja kaikki mun kaverit olivat, että mihin se poika on hävinnyt oikein. Ja mä olin se, että en mä tiedä, hän on näkymätön. Se oli mahtavaa nähdä, että kun semmoinen pieni niin kuin 4-vuotias ekaa kertaa elämässään päästi, että kun tutus, hän oli niin kuin ihan onnensa kukkuloilla. Mutta ongelma oli tässä siis se, että hän on 4, hän jaksaa leikkiä. Nimittäin tuli seuraava aamu. Ja mun poika heräsi tälle. Ja mä oon sieltä, damn, se mielki hymyilee. Mä otin mun vaimon kanssa, että annetaan hymyilee niin pitkään aikaa, kyllä se lopettaa. 4 päivää meni. Ennen kuin se lopetti sen. Me jouduttiin 4 päivää mun vaimon kaalla sille. Me tiedä, missä se lapsi oikein on. Jossain se on. Aina kun tehtiin jotain, niin laitettiin vaan ne vaatteet. Silloin oltiin siihen, toivottavasti hän tulee mukaan. Ja sit kun se meni siihen, me oltiin siihen, mihin se lapsi hävis. 4 päivää meni oikeesti. Se haju, mikä hänestä lähti, kun hän ei ollut käynyt suihkussa, oli silleen, meidän on pakko tehdä asialle jotain. Mä sanoin mun vaimolle, että mä menen karkkikauppaan. Sanoin vielä ääneen, mä menen karkkikauppaan, toivottavasti mun poika tulee mukaan. Hän tuli, hyppäsi tietenkin haalareihin, mentiin, hyppäsi autoon. Mä laitoin hänelle tietenkin sen turvavyön kiinni. Ja mä olin samoihin aikoihin, oli ilmestynyt siis se, että mä tanssin tähtien kanssa kilpailussa. Ja kaikki hakunnallas tiesi sen, että mä oon siinä ohjelmassa. Kaikki. Ja mä kaarsin tietenkin sinne Alepan sinne parkkipaikalle, hyppäsin autosta ulos ja tietenkin puhuin, mun poika hymyilee ja mä olin siellä, toivottavasti mun poika on mukana täällä. Ja sitten hän hyppää siitä autosta ulos, mä katon ympärille, niin kaikki ihmiset olisivat, että juman kautta se on flipannut täysin toi oli. Miksi se puhuu noin, pitäisikö soittaa sosiaaliviranomaisen tai jotain tänne? Mut me mennään sinne kauppaan, mennään sinne karkkiosastolle ja mun poika pysähtyy ensimmäistä kertaa sen lempikarkkien luokse. Kattoo mua. Ja lakkaa hymyilemästä. Ja mä katson sieltä, että siinäkö sä oot ollut? Ja se on siellä, niin täällä mä oon ollut koko ajan isi, et sä oot nähnyt mua. Mä oon sieltä, ei kun sä oot näkymätön, sä oot... En oo nähnyt sua. Ja hän kysyi multa, että isi, onko niin, että aina kun mä hymyilen, niin kukaan ei näe mua? Mä oon sieltä, että joo, pitää se paikkaansa rakas, kukaan ei näe sua. Ja sit hän niinku katsoi niitä karkkeja hetken aikaa, nappasi semmosen tän kokoisen sylillisen. Ja sit lähti vaan näin ulos sieltä kaupasta, hymyillen, ja mä oon silleen, please, niin kun sille kassatännille huudan, hän on näkymätön. Mä oon rikas, mä maksan. Mä maksan, ei hätää, hän on näkymätön. Ja mun poika menee siitä ulos, ja mä tietenkin tuun siinä autoon, hyppään autoon, mä soitan mun veljelle, että mitä ihmettä oikeesti, että mitä mä nyt teen. Ja sit se on silleen, että miksi et sä vaan hymyille takas, niin säkin oot näkymätön. Mä oon siellä, nö. Miksi et sä hymyille? Nyt on siellä niin takk leikki, sä voit muuttaa niitä sääntöjä. Ja sillä hetkellä mä käännyn ja mä niinku ajattelin, sanon ääneen vaan, että pääsinköhän mäkin tähän näkymättömään maailmaan. Ja mä katon mun poikaa ja mun poika hymyilee vieläkin. Ja mä katon häntä ja sit mä alan hymyilemään myös. Ja mun poika alkaa jännittämään. Ja se on se, että no isi, näetkö sä mut? Mä oon se, että mä näen sut. Ja se on se, että ollaanko me molemmat näkymättömiä? Mä oon se, että jee, me ollaan näkymättömiä. Ja sit mun poika on silleen, että jees isi, aja sit kovaa, koska poliisi ei näe. Mä oonkin, ei. Ei se noin mee. 7 päivää kirjoittaa Alihangri pysähtyy näkymättömän pojan kanssa. Seuraavan päivän 7 päivää kirjoittaa siitä, että Alihangri tappoi näkymättömän pojan. Sit saadaan vaan niinku kertoa, sit Arman tulee sille, että täällä se tapahtui, se näkymättömän pojan murha. Tässä se oli ensimmäistä kertaa. Ja nyt, plussa force pisteen. Se oli hyvä, mä ajettiin kotiin. Se oli hieno reissu. Me oltiin molemmat täysin näkymättömiä, se oli mahtavaa oikeesti. Mä olin pitkän aikaa niinku ollut niin vapautunut kuin sillä hetkellä. Hypätään autosta ulos. Niin kuin pihalla ja lähdetään kävelemään sinne sisään. Ja mun poika katsoo mua ja sanoo silleen, isi, äiti ei näe meitä. Mä sanoin, niin, me voidaan mennä sohvalle syömään. Niin. Toimin noin, baby. Se on, kun en mä niin kuin, tietenkin, ei. Siinä mä leikin hänen kanssaan, mutta mä en loukannut hänen tunteita, enkä mä loukannut hänen oikeuksia.
Mä olisin, mutta en voi, en tehnyt sitä. Koska lapset oikeasti niiden kautta elää uudestaan ja uudestaan. Ja sitä mä niinku tykkään. Niinku niitä hetkiä, jolloin itse pystyy päästämään täysin irti. Mä oon itse tehnyt niinku lapsena tosi tyhmiä asioita. Mä en ollut kovinkaan hyvä lapsi. Tosi tarina. Tää tapahtuu oikeesti. Eletään noin vuotta 93. Me ollaan ensimmäistä kesää muutettu Vantaalle. Ja sitten mun vanhemmat laittaa mut ja mun pikkuveljen lasten leirille 8 viikoksi. Koska ne ei rakastanut meitä. Ja, kyllä ne rakasti. Laittaa meidät semmoseen kesäleiriin, jossa mä olin niinku, siinä vaiheessa mä olin noin 12 ja sitten mun pikkuveli oli noin 6. Ja sitten meitä oli 3 muuta vähän aikuista, niinku vanhempaa lasta ja kaikki muut oli niinku 5-7-vuotiaita. Ja ne laitti meidät kaikki semmoiseen samaan paikkaan, ne teki meistä vähän vanhemmista tai apuohjaajia. Ja se oli tosi hieno paikka, mutta siinä oli semmoinen pieni aavemaisuus siinä paikassa. Nimittäin se sattui olemaan entinen lasten syöpäsairaala. Se oli tosi spooky. Ja ne oli laittanut pienten vauvojen kuvia sinne seinille. Ja se oli tosi semmoinen, että kiva, että pistitte meidät tähän sitten. Tosi kiva. Ja me oltiin vähän isompia. Totta kai me päätettiin mun aloitteesta. Päätettiin laittaa semmoisia pieniä huhuja liikkeelle. Että näiden lasten sielut on vieläkin täällä. Ne haamut on vieläkin täällä. Ja vitsi, nämä pikkuset pelkäs niitä oikeasti. Ja sitten aina kun ne meni nukkumaan, niin sitten me mentiin sinne niinku käytävälle, me oltiin silleen vuuu. Ja nämä lapset oikeasti pelkäs. Sitten tuli niinku ihan viimeisiä yöitä, mitä me oltiin siellä, niin yksi lapsi tuli mun luokse. Se oli silleen, että Ali, mua pelottaa nukkua. Mua pelottaa nimittäin sen takia, että mitä tapahtuu, jos nämä haamut seuraa meitä kotiin. Ja mä olin siellä, mulla on pakko tehdä jotain tällä jutulla, koska mä olin se ihminen, joka aloitti sen alun perin. Sen niinku huu. Ja mä sanoin hänelle, älä huoli. Me tehdään semmoinen pieni juttu, että viimeisenä yönä ennen kuin lähdetään, niin järjestetään semmoinen tilaisuus, missä nämä haamut tulee ja sitten me voidaan jutella niiden kanssa. Ja ne jättää meidät rauhaan. Ja mä pyysin, viimeisenä yönä mä pyysin kaikki nämä lapset, tietenkin siihen meidän huoneeseen. Ja meidän huone oli semmoinen, missä me 4 nukuttiin semmoisissa, niin kuin semmoisissa, tässä oli sänky, vieressä oli kaappi. Ja ne oli semmoiseen armeijatyyliin, tietenkin vedetty hienosti, niin kuin pedattu se sänky. Ja me päätettiin näiden tyyppien kanssa, että ne lapset tulee sinne ja mä aloitan sen jutun, pistää valot pois päältä ja mä alan kutsumaan niitä haamuja. Nämä muut aikuiset lapset menee kaappeihin piiloon ja siinä vaiheessa, kun mä sanon, että ootteko valmiita, niin ne tulee sieltä, menee tietysti peittojen alle. Sitten kun mä pistän tietysti tuohon valot päälle, niin ne nousee noin silleen, se oli siis se alkuperäinen ajatus. Se, mitä siellä tapahtuu. Oli se, että nämä pienet lapset tuli tiettikö meidän huoneeseen, mun pikkuveli heidän kanssaan, ne tuli sinne ja sitten ja nämä mun kaverit meni, niin nämä muut lapset meni niihin siihen piiloon ja sitten ne tuli sieltä. Niin kun mä laitoin valot pois ja mä olisin, sairaalan lapset, ootteko täällä? Ja sitten alkoi kuulua tiettikö oven kolinaa ja ne oli silleen, ne lapset oli siellä, täällä on. Ja mä olisin, tää toimii. Mä olisin, että tulkaa esiin. Sitten alkoi kuulua, tiettykö, että ovet aukeaa ja mä huomasin, että sit, niin tosi paljon se muuttui tosi pelottavaksi. Ja mä muistan sen hetken, jolloin mä pistin, kun laitoin valot päälle ja sitten yhtäkkiä ne kaikki lapset oli silleen ja mä olisin, että tänne ei pitänyt mennä näin. Ja sitten se loppui siihen. Mun pikkuveli laittoi peukalonsa suuhun ja hän ei suostunut ottaa sitä pois 2 viikkoon. Jotkut teistä tuntee mun pikkuveli. Kysykää häneltä näyttämään tämän oikean peukalon. Hän on oikeasta peukalosta. Tämä nivel on täysin käytännössä niin kuin kulunut pois, koska hän piti tätä näin. Tämä ei ole se hauska osuus tässä. Hauska osuus oli siis se. Me tullaan takaisin siitä niin kuin tilanteesta ja mä menen kouluun. Ensimmäistä kertaa sinne kouluun, mä en tunne sieltä ketään. Ja se on käytännössä mun ensimmäinen kosketus suomalaiseen kouluun. Mä käyn sinne sisään, se opettaja on silleen, että hei, tervetuloa Ali tänne meidän luokalle. Ennen kuin lähdet pois, jää tänne, meillä on asiaa. Mä olisin, mitä ihmettä tapahtuu. Ja mä menen, se on sellainen koulurehtori, psykiatri ja sitten tällainen koulun ihminen. Ja ne on silleen, että Ali, nyt on, mä en muista mikä se on se. Ja ne on silleen, että Ali, me tiedetään mitä sä teit kesäleirillä. Ja mä oon niin kuin, että mistä te tiedätte, että mitä mä tein kesäleirillä. Sitten ne olisivat silleen, että no se on ollut kaikissa lehdissä. Mä olisin, että joo, okei. Okay. En mä tiennytkään siitä. Ja ne pakotti mut tiettikö käymään niin kuin psykologilla, siis koulupsykologilla. Mä menin ensimmäistä 3 kuukautta, mä menin sinne psykologille. Ja se oli mahtava ihminen.
Mutta hän niinku koko ajan yritti, niinku, mä olin vaan silleen, niinku sanoin sille, että tämä oli vaan vitsi oikeasti, tämä oli vaan vitsi, älä tee tätä mulle, tämä oli vitsi. Mutta hän ei uskonut sitä. Kolme kuukauden jälkeen hän sanoi, että Ali, me ei päästä mihinkään, mulla on pakko siirtää sut eteenpäin. Ja hän laittoi mut toiselle lääkärille, niinku tällä kertaa psykiatrille. Ja se psykiatri kävi mun kanssa niinku noin puoli vuotta tätä asiaa läpi, ja hän ehdotti mulle lääkkeitä. Ja siinä vaiheessa mä olin silleen, että en mä lähde tuohon lääkejuttuun mukaan. Mä en lähde ollenkaan. Lähde tuohon lääkejuttuun mukaan, mutta hän sanoi mulle, että sun on pakko ottaa näitä lääkkeitä, koska me ei päästä mihinkään eteenpäin. Niin mä olisin koko ajan, että vittu mä en tehnyt mitään, tää oli vaan läppä jumalauta. Se ei usko mua. Siinä vaiheessa mä päätän, että ok, jos sä haluat edistystä, niin edistytään sitten. Nimittäin tämä ihminen oli tiennyt siis siitä, että mä olin niin kuin viettänyt suurimman osan mun niin kuin lapsuuden ajasta Tehranissa, missä oli paljon pommituksia. Ja mä oon nähnyt sodan omiin silmiin. Ja sitten hän sanoi mulle semmoisen jutun, että Ali, kerro mulle vähän sun veljistä. Ja siinä vaiheessa mä tajusin, että hän ei tiedä, että mulla on vaan yksi veli. Joten mä sanoin, että no mun pikkuveli on ihan hyvin, mutta mun isoveli. Ja sitten hän sanoi, että kerro vähän lisää. Mä sanoin, että mä en voi kertoa hänestä. Ja hän sanoi, minkä takia? Mä sanoin, että koska mun vanhemmat on kieltänyt mua kertomasta hänestä. Se oli, mitä ihmettä? Mä sanoin, että he sanoivat, että häntä ei ole ikinä ollut olemassa, mutta mä tiedän, että häntä on ollut olemassa. Ja sillä hetkellä se psykiatri oli silleen, että onko tämä se syy, minkä takia sä kutsuit ne haamut? Ja mä olin silleen, että joo, se on nimenomaan se syy. Mä halusin päästä lähelle mun veljää. Ja sitten se oli silleen, että tämä on mahtavaa. Ja sitten me käytiin, tiettykö, taas 3 kuukautta. Me edistyttiin, vittu, mä valehtelin sille. Mä kerroin sille kaikkeen. Mä kerroin sille, kuinka mä muistan hänen niinku, tuoksunsa. Ja sitten hän oli yksi kerta silleen, että onko sulla jotain kuvaa hänestä. Ja mä menin tiettykö mun vanhempien kaikki nämä tiettykö niinku, albumit läpi. Ja mä löysin semmoisen kuvan, missä mun äiti ja isä pitää semmoista vauvaa. Ja sitten mä kirjoitin vaan sinne taakse farsiksi, että Mohammed. Ja sitten mä menin sinne. Mä annoin se sille, se olisi, onko tämä se? Mä olisin, että se on se. Ja sitten hän sanoi, että Ali, meidän on pakko kohdata sun vanhemmat tämän asian kanssa. Ja mä oon siinä vaiheessa, mun vanhemmat hän ei siis tiedä ollenkaan tästä. Siis mullahan ei oo isoveljeä. Mun vanhemmille ei ole mitään haju, mitä on tapahtunut. Mun vanhempien suomen kielen taito oli suhteellisen heikko sillä hetkellä. Joten tietenkin, tulee semmonen päivä, jolloin mä niinku katson semmoista ovea, jonka takana istuu mun äiti, tulkki. Ja se psykiatri. Ja mä mietin, että on kestänyt 9 kuukautta päästä tähän pisteeseen. Vielä sitä ei paljasteta. Mä menen sinne sisälle, kaikki on ihan hyvin. Sitten tulee seuraava kysymys. Nyt on hyvä hetki meidän puhua Alin edistymisestä ja siitä, miksi hän on näin. Ja sillä hetkellä mulla tuli semmoinen olo, että ei, nyt hän kertoo. Nyt hän kertoo tästä. Ja muistakaa, äiti, tulkki, psykiatri. Ja mä seison tässä. Ja siinä vaiheessa kaikki meni, tiettykö, täysin hidastettuun moodiin mun päässä. Mä muistan, mä katsoin mun äitiä ja mä kuulin vaan sille. Ja sit se psykiatri sanoi, että ja nyt mä haluaisin puhua Alin vanhemmasta veljestä. Johon se tulkki sanoi, halo, Mihail Rajave, dadashi, buzurgi, alihal, spesiali. Johon mun äiti sanoi, kiii. Johon se tulkki sanoi, huha. Johon se psykiatri sanoi, no se veli, jota ei pitäisi teidän mielestä olla olemassa. Johon se tulkki sanoi, dadashi, mien nadarit, välidarit. Johon mun äiti sanoo, kiii. Johon se tulkki sanoo, kuka? Johon se psykiatri sanoo, no Mohammed, totta kai. Johon se tulkki sanoo, Mohammed. Johon mun äiti sanoo, kuka? Johon se tulkki sanoo, niin kuin se psykiatri on silleen, no tämä kuva tässä. Johon se tulkki sanoo, inäkse. Johon mun äiti sanoo, kiii. Ja sillä hetkellä mut otettiin huostaan. Ja mun vanhemmat laitettiin psykiatriseen hoitoon. Ja mä muistan sen viikonlopun oikeesti. Mä olin siellä, come on, mä valehtelin vaan oikeesti. En mä nyt oo niin tyhmä. Ei mulla oo mitään veljeä.
Joo, se oikeesti, se täti oli silleen, että Ali, mä ymmärrän, sä haluut vaan kotiin, mut sun vanhempille se on, niin te pitää hyväksyä, että sinulla on veli. Ja mä sanoin, että mulla ei oo veljeä, saatana. Mä keksin koko jutun. Sitten ne on niinku, että oikein, ei kukaan keksi tollasta. Mutta vittu, mä keksin, saatanko, mä tiedän oikeesti. Koska lapset, kun mäkin ollut lapsi, kun mä oon nähnyt niitä asioita, ei ne oo vaikuttanut muuhun sillä tavalla. Ja tää on niinku teidän, ja miettikää oikeesti, minä olen nyt isä. Tajutteks te? Mä oon nyt se. Ja jotkut ihmiset on silleen, että Ali, sun pitäis pyrkiä politiikkaan. Tällä menneisyydellä, ei. Koska se ei vaan jää siihen oikeesti. Tosi tarina, viimeinen tarina ennen kuin lähden. Mun vaimo on ihana, hän on täällä hänen työkavereidensa kanssa. Ja he tekee paljon töitä muun muassa muistisairaiden ihmisten kanssa. Tosi tarina, tapahtui oikeesti pari viikkoa sitten. Mun vaimo soittaa mulle, että tuu hakee mut vähän aikaisemmin töistä. Mä menen sinne, saavun vähän liian aikaisin, hänellä on vielä työ niin kuin tunti kesken. Ja muistisairaan ihmisellä on semmoinen tilanne, että he ei pysty koordinoimaan niin kuin liikettä ja puhetta samaan aikaan. Eli tämä, mitä mä teen tällä hetkellä, se on aika mahdotonta muistisairaalle ihmisille. Ja heillä on erinäköisiä tällaisia koordinaatioita niin kuin, parantavia lauluja ja loruja. Osa teistä muistaa näitä lapsuuden loruja. Pää, olkapää, peppu, polvet, varpa, tällaisia. Mutta sitten on olemassa sitten paikkakohtaisia. Mä menen sinne ja mä huomaan, että mun vaimo, hän tykkää rakastaa, hän rakastaa nauraa. Ja hän myöskin, niin kuin, sen naurun kautta hän myöskin yrittää saada ihmiset tekemään asioita. Mä menen sinne sisälle ja mä huomaan, että mun vaimo katsoo suoraan yhtä vanhusta silmiä ja sanoo, että onko sussa jotain vikaa. Ja se vanhus on silleen, että musta ei ole mitään vikaa. Ja hän ottaa käden mukaan. Ja sitten mun vaimo kysyy uudestaan saman kysymyksen, ja se ihminen vastaa, että musta ei ole mitään vikaa, mä otan toisen käden mukaan. Yhdessä vaiheessa mä huomasin, että tämä ihminen vaan niin kuin laulaa ja tanssii samaan aikaan. Ja viimeinen hetki oli siis se hetki, jolloin oikeasti kaikki ihmiset vaan nauroi siellä huoneessa. Oli se hetki, jolloin mun vaimo sanoi, ja ne molemmat teki samaan aikaan. Mun vaimo kysyi, onko sussa jotain vikaa, ja sitten ne molemmat olisivat, musta ei ole mitään vikaa, ota kieli mukaan. Mahtava. Mahtava oikeasti. Ihmiset alkoi nauraa, kaikilla oli hauskaa siellä. Tulee semmoinen hetki, jolloin me tullaan kotiin ja mun päässä viiksahtaa, että mähän voisin opettaa tuon lapsille. Vähänkö hienoa? Mutta sillä erolla, että mä en jaksa tätä enää opettaa niille. Mentiin suoraan siihen. Eli aina kun mä kysyn mun lapsille, että onks sus jotain vikaa, niin molemmat on siihen. Tosi, tosi hyvä. Mun vaimohan ei siis tiedä siitä, että mä oon tehnyt tällaisen jutun. Hän ei ole mitään hajua. Tulee lauantai aamu, meidän pitää lähteä luistelemaan. Mä muistan, että meillä ei ole luistimet, pitää terottaa, pitää maksaa sille kaverille käteisellä. Mulla ei yhtään käteistä, kaaretaan tietenkin semmoiseen niin kuin, ottoautomaatille, mikä on ostoskeskus lähellä. Ja ei löydy parkkipaikkaa. Mä oon sieltä, että nyt on kiire, mutta mä huomaan, että siellä on yksi paikka just siinä ottoautomaattiin vastapäätä. Ja mä pistän auton siihen, en katso ollenkaan mitä tapahtuu, mihin mä oon laittanut auton. Hyppää autosta ulos, mun tytär sanoo, että isi, mulla on hirveä pissahätä. Mä sanoin, että ei hätää, lähetään. Mä lähetään mun tyttären kanssa pissalle, tullaan takas. Mä nostan rahat, tuun, ja just ennen kuin on menossa autoon, semmoinen vähän vanhempi suomalainen herrasmies katsoo mua suoraan siinä myöstä, että nuori mies! Etkö näe, mihin sinä olet parkkeerannut autosi? Ja mä katon sillä hetkellä, mä oon että ei, mä oon parkkeerannut se invapaikalle, ei. Pak. Ja ennen kuin mä ehdin sanoa mitään, hän katsoo mua suoraan silmiin ja sanoo, onko sussa jotain vikaa, johon mun tytär menee, mitä? Tosi tarina. Tää herrasmies menee täysin paniikkiin, hän katsoo mun tytärtä, on silleen, että anteeksi, mä en tiennyt. Ja mä oon siellä silleen, että joo, en mäkään tiennyt, Mäkään en tiennyt. Sellaista elämä on. Ennen kuin mä lähden, ystävät, oikeasti. Me voidaan kunnioittaa toinen toisiamme. Me voidaan tuijottaa toisiamme suoraan silmiin ja sanoa, että hei, mä oon sun kanssa eri mieltä. Sä oot mun kanssa eri mieltä. Silti mun ei tarvi huutaa sulle yhtään mitään sen jälkeen. Mun ei tarvi loukkaa sun tunteet, sun ei tarvi loukkaa mun tunteet. Meidän mielet on tehty siihen, että me pystytään keskenään keskustelemaan. Mutta se ei tarkoita sitä, että jos toinen ihminen on väärässä, meidän pitäisi vaan kuunnella sitä. Me voidaan jossain vaiheessa tehdä niin kuin me tehdään lapsille. Katsoa sitä suoraan silmiin ja sanoa, että on niin söpö, kun sä oot tuota mieltä, mutta
valitettavasti me ei anneta sulle valtaa. Mut jos sä haluut, niin tässä olisi tällainen pieni leikki. Missä ei mitään leikki? Hei, kiitoksia erittäin paljon. Oli aivan huikea esitys teille. Mun nimi oli Ali Angeri. Kiitoksia teille kaikille. Uudestaan!